Epäsyökkäjä Mika Ääritalo, kausi 2013, pikkuhiljaa lähestyy päätös. Ei ruveta mitään kokonaisyhteenvetoa vielä vetämään, mutta viimeisin ottelu Helsingissä HIK:t vastaan, 3-1 tappio, mutta se oli kuitenkin ihan hieno esitys. No siinä oli vähän jo jotain hyviäkin asioita, että uskallettiin pitää palloa ja saatiin vähän parempiakin hyökkäyksiä siinä, mutta kyllä klubin taso oli vielä vähän liikaa. No, torstai päästään mittaamaan kotikentällä sama joukko, että miltä tuntuu kohdata niin kuin viikon sisään, tai vajaankin viikon sisään, niin yksi ja sama joukko? No, onhan se vähän outoa, mutta ei se, tai ainakin nyt molemmat tuntee toisensa ja ei varmaan mitään hirveät yllätyksiä tule. Mites yleensä, niin Tepsissä on käytännössä ollut kentällinen niin kuin kavereita loukkaantuneena oikeastaan melkein kauden alusta alkaen. Sillä on varmastikin vaikutus tähän kokonaisuuteen. No on sillä, mutta ainahan se olisi mahdollisuus muille näyttää ja hankkia se pelipaikka tuolta, ettei se niin kuin sellaista sattuu urheilussa välillä. Vielä toi torstain HIK-ottelu, niin millä eväin Tepsillä olisi saumat ottaa pitkästä aikaa voittoa? No varmasti otetaan niitä hyviä asioita tuolla Helsingin pelistä mukaan ja saadaan vähän parannettua niitä juttuja, mitä oli parannettavaa. Et kyllä mä uskon, että saadaan ainakin hyvä peli ja mä luulen, että sitä kautta meillä on mahdollisuus voittaa. Eli ihan luottavaisin mieli. Kyllä joo. Kiitoksia Mika. Kiitos.